kenraali Loton miehet järjestyneet katselmusta varten. Kiitoksia. Hyvää päivää, rajamiehet! Hyvää päivää, herra kenraali! Lakki päästä! Lepo! Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Oman kansansa hän vei vapauteen. Autiomaassa hän kaitsi omiaan kuin paimen lampaita. Nämä psalmin sanat liittyvät muinaisen Israelin vaiheisiin, erityisesti vapaustaistelun vuosiin. Kirjoittajan ajatuksessa eivät enää vaikeiden aikojen jäätyä taakse olleet ne monet uhrit, joita tuolloin oli annettu. Arvioidessaan mennyttä kirjoittaja päätyi vakaumukseen, että kaikista huolimatta Jumala on ollut läsnä vaiheessa. Hän oli näyttänyt kansansa tien vapautta. Moni on päätynyt samanlaiseen tulokseen, arvioidessaan Suomen kansan. Myös meidän heidän vapauteen ja saavutetun itsenäisyyden säilyttäminen on maksanut kalliin. Monet antoivat henkensä maan puolesta. Moni menetti terveytensä tai ulkoisen elämänsä edellytykset. Oli paljon kärsimystä, tuskaa ja serua. Mutta turhaa se ei ollut. Sen uhrin ansiosta tänäkin päivänä lippumme vie. Sen ansiosta meillä on hyvä maa, hyvinvointi ja rauha. Ymmärrämme nyt, että siihen mikä on ollut vaikeaa, Jumala on kätkenyt myös siimauksen. Ja Petsamon erillisosaston perustamiseen 60-vuotisjuhlaan kokoontuneet Luton miehet, olette antaneet oman vahvan panoksenne kansamme vapauden tielle, niin sodan kuin rauhankin vuosina. Heidänkin osaksenne on tullut sellaista, mikä on ollut raskasta ja vaikeaa. Mutta tänään tässäkin juhlassa, niin uskon, mielissämme on ennen kaikkea kiitollisuus.
kun arvioidaan niitä tekijöitä, jotka tekevät ihmiselämästä ainakin jossain suhteellisessa mielessä onnellisen, tulos voi monelle nykyihmiselle olla yllättävä. Hyvä elämä ei nimittäin synny itsekkyyden ja oman edun ajamisen kautta, vaan siten, että voi liittyä johonkin suurempaan kokonaisuuteen, että voi tehdä työtä yhteiseksi hyväksi. Meidän veteraanien elämä ei ole ollut helppoa, mutta se mitä olette tehneet tämän maan hyväksi on urotyö, jota koko kansakunta arvostaa. Meidän Uton miesten sotatie vei poikkeuksellisen vaativiin erämaaoloihin. Ne varmaan antavat oman erityisen leimuksen. Hyvässä kirjassamme puhutaan paljon erämaasta tai autiomaasta. Sillä ymmärretään paikkaa, jossa koetaan vaivaa, vaikeuksia ja kiusoja, mutta myös paikkaa, jossa voi kohdata Jumalaa. Ymmärrän, että sodan oloissa ei ole mahdollista useinkaan pysähtyä pohtimaan elämän syviä kysymyksiä. Mutta luulen, että ainakin näin jälkeenpäin moni teistä on voinut omaa elämää arvioidessaan sanoa tuon psalmintekijän tavoin. Autiomaassa hän, Jumala, kaitsi omaa kuin paimen. Veteraanien keski-ikä on varsin korkea. Iän myötä askel lyhenee ja voimat vähenevät. Ainoastaan aivojen sanotaan nuorta. Kunnia kansalaistemme joukko harvenee maassamme noin 30 päivää. Se on ihmisen tie elämän parussa autiomaassa. Mutta hyvä paimen kaitsee silloinkin omia. Luottamus häneen ja hänen johdatukseensa tekee vaivailullisestakin matkasta vapauteen johtavan tien. Hyvä paimen Jeesus Kristus on sovittanut syntimme ja voittanut kuoleman sekä valmistanut meille kodin iankaikkisessa isänmaassa. Hänen kanssaan saamme iloita ja kiittää tänäänkin elämän lahjasta sekä katsoa turvallisin mielin kohti tulevaa. Rukoiltaan. Kaikki valtias Jumala, kiitämme sinua tästä hyvästä maasta, jonka olet meille antanut. Kiitos armosta, jolla olet johdattanut kansamme monien taistelujen ja vaikeuksien läpi tähän päivään. Kiitos heistä, jotka ovat tehneet työtä ja taistelleet maailman puolesta. Auta meitä pitämään huolta toisistamme. Ohjaa meitä armossasi niin, että pysymme tielläsi ja pääsemme kerran perille taivaalliseen isänmaahan. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.
aseveljemme muistoa kunnioittaen Petsamon ja Luton miehet. Eteen! Päin! Olalle! Vie! Lepo! Seppel-partio, viekää nyt kunnioittava tervehdyksemme Ivalon sankarihaudalle. Seppel-partio, marss! Luton miehet, kenraali haluaa tervehtiä meitä kädestä pitäen.
Arvoisat kutsuvieraat, aseveljet, Luton miehet ja naiset, Luton miesten perheväki, arvoisa juhlayleisö. Juhlan järjestäjien puolesta toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi tänään Ivaloon viettäessämme Petsamon erillisosaston perustamisen 60-vuotisjuhlaa. Mukana olonne lämmittää mieltä ja arvostamme sitä suuresti. Teitte hyvin, kun tulitte. Sotakenttä vain kotisuomalaisen, suruvaippa vain puku Suomen naisen. Nuo kiirastulesta tutut Yrjö Jylhän säkeet tulivat väkevästi mieleen, kun sukukohtaisista syistä tulin kerran laskeneeksi, kuinka paljon sotia meillä on käyty runsaan 400 vuoden aikana, siis sieltä Rappasodista, Vesaisen Petsamon retkestä ja Nuijasodasta lähtien Lapin sodan päätökseen vuonna 1945. Tulos oli lähes 120 sotavuotta. Se on melkein 30% 400 vuoden aikajaksosta. On siinä toinenkin kerta asemiestä varustettu, rensseliä, tornisteria, reppua pakattu, joukkoa perustettu ja sotatielle lähdetty. Minkä täällä on vaatinut vapausmaan, se isästä poikaan tunnetaan. Tällä kankaalla, Ivalon leirillä, kuten me Luton miehet totuimme tätä rajamiesten hallitsemaa aluetta kutsumaan, varustauduttiin ja järjestäydyttiin sotaan Petsamossa ja Lutolla 60 vuotta sitten. Osaston perustaminen oli jo tapahtunut aikaisemmin keväällä ja osia siitä oli sijoitettuna tehtäviinsä Petsamossa, jolloin toimialue ulottui aina Jäämerelle asti. Myöhemmin nämä hajautetut yksiköt vedettiin takaisin pääjoukon yhteyteen Lutolle, jossa osaston tehtäväksi oli annettu saksalaisten oikean siiven sivustan suojaaminen. Ivalon leirillä oli menossa se vaihe, jolloin reservistä kutsutut saapuivat palvelukseen. Heidät sijoitettiin, varustettiin
ja harjoitukset käynnistettiin, kunnes kesäkuun 8. päivänä 1941 näihin aikoihin iltapäivällä vastaan otettu puhelinsanoma tiesi kertoa, että majuri Antti Pennanen oli määrätty Petsamon erillisosaston komentajaksi. Samaan aikaan uusi komentaja oli jo tulossa Rovaniemeltä kohti Ivaloa saatuaan tulevaa tehtävänsä koskevan suullisen käskyn edellisenä päivänä. Talvisodan Petsamon osasto Pennasen komentajana Antti Pennanen oli jo tullut tunnetuksi, niin että esimerkiksi Stockholms Tidningenin toimittaja kertoo lehdessään tammikuussa 1940 tavanneensa suomalaisten joukkojen lyhytkasvuisen, uskomattoman rauhallisen päällikön Petsamon rintamalla. Tämän uskomattoman rauhallisen päällikön tuomana Ivalon leirillä perustettavana ollut RSP sai sielun ja hengen. Syntyi Petsamon erillisosasto, joka komentajansa Antti Pennasen johdossa kävi erämaasotansa Luttojokivarressa jatkosodan loppuun asti. Siellä lutonmiesten veljesjoukko liittyi yhteiseen puolustustaisteluun yhtenä asevoimiemme yksikkönä vastaten sille käsketystä tehtävästä ja vastuualueestaan. Se oli omaleimainen erämaasota eristyksissä, monessa suhteessaan omillaan toimiva ja joka suuntaan varuillaan oleva poppo, jossa vartiomies tottui tähystämään myös lännen suuntaan. Tunnettu sota-asiaintuntija eversti Sampo Ahto kuvaa lutonmiesten sotaa näin. Yksikään muonakuski missä tahansa tai kulkija kaukanakaan selustassa ei koskaan voinut olla varma siitä, etteikö jossain olisi voinut kohdata armottomia tappajia, joita vihollinen ahkeraan lähetti erämaihin. Luton sotakin vaati veronsa, mutta myös valtavan määrän fyysistä työtä, sillä käsketty vastuualue oli leveydeltään 120 kilometriä Korvatunturista pohjoiseen. Ja meitä oli vain 1200 miestä parhaimmillaan. Oma tontti varmistettiin kenttävartioin ja niiden väliset päivittäiset yhdyspartiot valvoivat välimaastoa. Jatkuva partiointi eteen, usein syvälle vihollisen puolelle, toimitti tuhoamistehtäviä, hankki tietoja ja monella tavalla sekoitti naapurin korttipakkaa. Partiot saattoivat kestää viikkokausia. Luton sodassa huolto oli paljon oman toiminnan varassa. Lutolla oli oma venelaivasto omatekoisen amiraalin komennossa. Se oli pitkään ainoa napanuora koti-Suomeen. Venelaivaston toimesta kulki huolto, lomalaiset ja kenttäposti. Itse rakentamamme tie valmistui vasta syyskuussa 1943
jolloin ensimmäinen auto ajoi Atslemille komentopaikkaan. Meillä oli omat porot ja poromiehet, oma lentokenttä, sekin itse rakennettu haavoittuneiden evakuointia varten. Särvintä hommasivat hirvipartiot ja kalapartiot. Sana syntyi asevelirahasto, josta pystyttiin jakamaan avustusta monille sotaleskille ja orvoille. Niin paljon tapahtui Lutolla, että sen seikkaperäiseen kertomiseen tarvittaisiin kai 3,5 vuotta, minkä Luton miesten sota kesti. Aseveli Antero Vuorion kokoama historiikki kertoo noiden sotavuosien vaiheet. Petsamon erillisosasto täytti käsketyn tehtävänsä ja aikanaan luovutti niin ikään käskyn mukaan vastuun seuraajille. Me teimme vain sen, mitä olimme velvolliset tekemään. Kuten niin monia muitakin, myös Luton miehiä karvastelee syksy 1944, musta syksy, jota sääteli 2 asiaa: sanelurauha ja pakkorajat. Isomman saneluun perustuivat valtavat sotakorvaukset, joista kenraali Ehrnrooth sattuvasti sanoo: ei juuri tule mieleen toista yhtä epäoikeudenmukaista tekoa kuin hyökätä toisen kimppuun ja lopuksi vaatia tältä suuria korvauksia itselleen. Samanlaiseen saneluun perustui tarpeeton Lapin sota, johon meidät pakotettiin ja joka juuri Luton miesten kohdalla koettiin järkyttävänä menetyksenä ja kokemuksena. Pakkorajat leikkasivat laajoja valtakuntamme alueita, joita vihollinen ei ollut milloinkaan pystynyt valloittamaan. Luton miehiä jyrppii varsinkin Petsamon riistäminen Suomelta, vaikkei itäisellä naapurillamme ollut siihen hiukkaakaan enempää omistusoikeutta kuin meillä. Siinä meni paitsi rikkaat malmivarat ja valtameren satamat, ennen kaikkea alkukantainen puhdas luonto, joka nykymaailman menossa olisi merkinnyt mittaamattoman arvokasta aarretta. Muistan siellä monen Luton miehen katselleen Atslemin lompoloita ja vaaroja sillä silmällä, että joskus kun rauha kerran koittaa, siihen tultaisiin kyhäämään pieni kalasauna. Mutta ei. Poissa on Atslem, poissa Köngäs. Mutta tärkein on tämä. Suomi säilytti taistelemalla itsenäisyytensä ja siksi Siniristi liehuu tänään Ivalon leirillä. Mitä Luton mies vielä voi tehdä yhteisen asian hyväksi 60 vuoden jälkeen? Nyt kun tajuamme selkeästi, miten paljon enemmän erämaisia askeleita on takana kuin edessäpäin. Ehkäpä voisit kuuleville korville kertoa elämästä Lutolla, jotta syntyisi kuulijoille oikea ja rehellinen kuva meidän sodastamme.
Vähäisetkin tapahtumat ja muistikuvat voivat kertoa vuodesta toiseen kestävästä sitkeydestä vartiossa ja partiossa. Olimmehan siellä elämämme panoksella. Eikä sitä arvaa, millä oksalla joku Johan Ludwig istuu kuuntelemassa ja kenties tallettaa tarinat sadoiksi vuosiksi. Ja sitä parempi, jos muisteluksemme elättää oikeata veteraanihenkeä, jotta perinne eläisi ja kasvattaisi tulevistakin polvista viimeiseen saakka maataan puolustavan kansan. Sillä ehdoton edellytys on henki, tahto puolustaa. Ilman sitä ovat aseet vailla arvoa. Vastuu isänmaan tulevaisuudesta kuuluu meille kaikille loppuun asti, sillä sanottu on viisas sana. Ei elämä olekaan huvi eikä taakka, vaan tehtävä, joka meidän on suoritettava ja joka on suoritettava ja päätettävä kunnialla. Sotaveteraanien, niin myös Luton miesten kuin muidenkin, keski-ikä on nyt 81 vuotta. Mutta 6 vuosikymmentä sitten se oli 20 ikävuoden korvilla, toisille rapiat päälle, kaikille ei sitäkään. Nuoria olivat valtakunnan puolustajat, mutta nuori oli valtakuntakin. Luton veteraaneillakin tosin askel lyhenee ja varjot pitenevät, mutta aseveljeys kestää loppuun asti. Sen vuoksi on juhlan aika Ivalon leirillä. Tervetuloa! Kunnioitetut rajamiesveteraanit, hyvä juhlayleisö. Korkeasta iästään huolimatta rajajoukkojen veteraanit ovat sittenkin varsin vireää joukkoa. Siitä osoituksena on muun muassa jatkosodan 8 pataljoonan ja erillinen osasto Petsamon riveistä taistelleiden rajamiesten vuosittaiset kokoontumiset ja kaikkien yhteinen juhla Imatran Immolassa aina parin vuoden välein. Perinnettä on vaalittu tallentamalla sotahistoriaa kirjoihin ja pystyttämällä muistomerkkejä. 12 vuotta sitten paljastettiin Imatralla Suomen sotien 39-45 rajamiespatsas. 2 vuotta sitten puolestaan julkaistiin teos Hangosta Petsamoon, jossa yksien kansien väliin on tallennettu kaikkien rajajääkärijoukkojen taistelujen tie. Luton miehet ovat aktiivisuudessaan olleet esimerkkinä muille pataljoonille siinä, miten aseveljien välistä yhteydenpitoa hoidetaan ja henkeä pidetään yllä. Ensimmäinen kokoontumisenne oli jo vuonna 1947, vain pari vuotta sodan päättymisen jälkeen. Sodan aikainen arvostettu komentajanne Antti Pennanen oli toiminnassa näkyvästi mukana. Ehkä hän olikin sellainen isähahmo, joka sai aseveljet vuosi vuoden jälkeen yhteen. Nyt on käynnistynyt aloitteestanne kenraaliluutantti Antti Pennasen henkilöhistorian kirjoittaminen, joka on tarkoitus saada
julkaistuksi 6. päivä marraskuuta 2003, jolloin on Pennasen syntymän 100-vuotispäivä. Rajavartiolaitos tukee lämpimästi tätä hanketta. Huomiotta ei ole myöskään jääneet niin sanotut muistotaulut, joissa on kuvattu erillinen osasto Petsamon taistelujen tie. Lahjoittamalla näitä Rajavartiolaitoksen eri toimipisteeseen olette halunneet tehdä perinteenne kaikin tavoin näkyväksi. Uskon, että toimintanne vireyteen on merkittävästi vaikuttanut myös nuoremman sukupolven mukaantulo noin vuosikymmen sitten. Vuosien kuluminen ei ole kuitenkaan tapahtunut huomaamatta, kun Lutomiesten perinnekokouksessa Ivalossa vuonna 1991 oli lähes 300 osanottajaa, on joukko siitä väistämättä kutistunut tämänpäiväiseen osaston perustamisen 60-vuotisjuhlaan tultaessa. Rajavartiolaitoksen perustamisesta on kulunut 82 vuotta. Sillä on siis ikää saman verran kuin veteraaneilla tätä nykyä keskimäärin. Rauhallisten olojen säilyminen maamme rajoilla ja merialueella sekä kansalaisten turvallisuus on koko ajan ollut keskeisenä päämääränämme. Merkittävän muutoksen toiminnassa ja kokoonpanossamme on viimeisen 10 vuoden kuluessa aiheuttanut vastuun ottaminen rajatarkastuksista. Länsirajan vartioasemat kylmenivät myös Euroopan unioniin ja Schengenin sopimukseen liittymisen takia. Miehiä siirrettiin pohjoisesta etelään vilkkaille rajaylityspaikoille. Vaikka tilanne valtakunnan rajalla on säilynyt rauhallisena, eikä turvallisuutta uhkaavia rajatapahtumia ole sattunut, on Venäjän vastaisella rajalla, joka on samalla Euroopan unionin ulkorajaa, oltava valppaana jatkuvasti. Laittomat maahantulijat etsivät rikollisten tuella jatkuvasti uusia reittejä ja yrityksiä on ollut aikaisempaa enemmän. Venäjä on vähentämässä rajajoukkojaan Suomen vastaisella rajalla. Rajavartiolaitos on kuitenkin organisaatio, jonka pitää olla valmis kohtaamaan haasteita, emmekä me niitä pelkääkään. Me toivomme tukea työllemme, jotta kunnialla voimme hoitaa meille säädetyt tehtävät. Kaikissa tilanteissa teemme parhaamme. Hyvät Luton miehet, nykypäivän rajamme vartijat kunnioittavat veteraanien ja nimenomaan rajamiesveteraanien työtä. Teidän uhrautuvan taistelunne ansiosta meillä on itsenäinen isänmaa, jolla on selkeät rajat kaikkiin ilmansuuntiin. Niistä me huolehdimme nyt ja tulevaisuudessa. Samalla me pidämme kunnia-asianamme yhteydenpitoa rajajoukkojen veteraaneihin. Niin kauan kuin teillä riittää voimia, olette tervetulleita kaikkiin Rajavartiolaitoksen yksiköihin järjestämään kokouksianne ja juhlianne. Lopuksi käytän tilaisuutta hyväkseni ja onnittelen pitkäaikaista puheenjohtajanne ja puuhamiestänne Jaakko Jokelaa, joka palkittiin ansioistaan Vapauden Ristin ritarikunnan korkealla kunniamerkillä marsalkka Mannerheimin syntymäpäivänä. Toivotan kaikille hyvää juhlapäivää ja toivon, että mahdollisimman monet teistä tapaan elokuun 15. päivä rajamiesveteraanien juhlassa Immolassa.
saamme kuulla Lapin sotilassoittokunnan esityksen muistoja sotavuosilta 39-44, jonka jälkeen juhlapuheen pitää kenraaliluutnantti Yrjö Kärkkäinen, eläkkeellä oleva Rajavartiolaitoksen päällikkö ja Lapin rajavartioston komentaja. Yrjö Kärkkäinen on ollut jo 60-luvulta lähtien meidän juhlissamme mukana. Hän on meidän miehiä.